Give her. Leave it to. Voi satana! Jumalauta! Aikana aika arka paikka, että pitää oikeastaan sanoa,
Ei tunne sääliä, ei tunne kipua. Teologia on pysäyttämätön. Teologia loi tuhoajan. Aika jännä, otit tuon tuhoajavertauksen. Voisi sanoa, että mä lähtisin siitä ajatuksesta, teologia loi Jumalan. Sä lähdet siitä ajatuksesta, teologia loi tuhoajan. Mä mielestäni toi on tosi hyvä ajatus. Totta kai nehän voi olla sama asia. Toiselle jumaluus, kaikki ne hyvyydet, kaikki mitä liittyy, se on tuhoa toisen persoonan mielelle tai jotain tämmöistä. Voi vittujen kevää! On mahdollista, puhutaan nyt Jumalasta. No, eihän sua haittaa tää. Ei ollenkaan. Ei saatana. Jumala onkin näkymätön ja siksi sitä ei ole helppo huomata. No, se lähtee tästä tuhoaja-ajatuksesta sen, että Jumala oli jo. Se, hän oli, hän on, mutta vasta teologia on huonut sen. Yeah.
kele. No voi helvetti! Voi satana! Ma siete rotta! Ciao,
Voi satana!
joulujen kevää.
Tujen keve. Atana. Auta. No se on Kirkinen tältä postista, hei. Sulla on tähän osoitteeseen tullut iso pakettitillaus, niin voit tulla hakemaan ihan sitten, kun sopii joo sinne. Että ei sen kummempaa tää, joo. No mitä helvettiä? Jumalauta! Voi vittu!